Hei, tervetuloa tähän Kohtaamisia-sarjaan. Olemme tällä kertaa täällä Rajatiedon kirjastossa Malminkartanossa ja minulla on ilo ja kunnia saada vieraakseni Pirkko Kotiranta. Hän on sen lisäksi, että hän on Helsingin Sanomien kulttuuritoimituksen toimitussihteeri. Niin sen lisäksi hän on myöskin kirjoittanut äärettömän mielenkiintoisen kirjan sellaisesta mystisestä taiteilijasta kuin Hilma af Klintistä. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Lähdetään siis liikkeelle Hilma af Klintistä. Miten sinä itse kiinnostuisit aiheesta? Mä kiinnostuin aiheesta ensimmäisen kerran 80-luvun lopulla, kun Hilma af Klintin näyttely, itse asiassa ensimmäinen yksityisnäyttely, oli Suomenlinnassa, Helsingissä. Aivan. Ja se oli semmoinen tapahtuma, joka jäi todella monen mieleen. Ne teokset oli ihmeellisiä, varsinkin kun tutkin niitä maalausvuosia. Niin siellä oli abstrakteja töitä, jotka oli maalattu 1900-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä. Ne oli niin kuin muotokieleltään ja sisällöltään hyvin poikkeuksellisia ottaen huomioon sen niiden tekoajan. Ja silloin se näyttely jäi vahvasti mieleen ja sitten mä oon törmännyt häneen monta kertaa myöhemmin erilaisissa yhteyksissä ja kiinnostunut aina vaan enemmän ja sitten kun sain käydä tekemässä jutun Hilma af Klintin näyttelystä Guggenheimissa New Yorkissa 2018 syksyllä, niin sen jälkeen sitten päätin, että teen kirjan hänestä. Hänestä ei ole aikaisemmin kirjoitettu kirjaa suomeksi, ja hän kiinnostaa suomalaisia lukijoita erittäin paljon, että tälle kirjalle tuntuu, että sille voisi olla tilaustakin. Oliko tässä sulla henkilökohtaisesti mitään tällaista aiheeseen liittyvää kiinnostusta, eli tunnemme ja tiedämme jo nyt suhteellisen laajasti, että Hilma af Klint hän oli tällainen mystinen tai henkisiin asioihin paneutunut persona. Kyllä joo, nimenomaan se taiteen sisältö kiinnosti myös, että tämän tapaiset asiat on kiinnostanut nuoresta lähtien. Ja se hänen koko taiteilijauransa on niin poikkeuksellinen, että siinä on paljon semmoista selvitettävää ja tutkittavaa. Ja siinä on myöskin viitteitä tai yhtymäkohtia Suomeen, että se oli sitten semmoinen lopullinen ponnin, jotka Ruotsissa aina unohdetaan. Tämä ensimmäinen näyttely esimerkiksi ja muutamia muita asioita. Joo. Tässähän on jotakin mystistä yleensä Hilma af Klintiin liittyen, muun muassa erittäin mielenkiintoinen ja kysymyksiä herättävä on ollut myöskin se, että hän panttasi näiden töiden esille tuloa tai niin kuin panoa. Ja vasta 50 vuotta hänen kuolemansa jälkeen niin kuin se oli, että yli 40 vuotta, joo. Niin, että hän oli sanonut jossakin vaiheessa, että aika, siis hänen oma aikansa, ei ollut kypsä näille töille vielä, että ihmiset olisivat vasta nyt valmiita näkemään hänen työnsä. Joo, kyllä, näin se voi tulkita. Tämä on tietysti sellainen asia, mistä vielä on aika paljon varmaan tulossa taidehistoriallistakin tutkimusta. Hän jätti jälkeensä paitsi 1300 teosta, niin yli 120 muistikirjaa, jotka on tiuhaan kirjoitettu tiivistä tekstiä. Ja niissä on valtavasti tulkittavaa, minkä lisäksi hän tuhosi kaiken henkilökohtaisen kirjeenvaihtonsa. Eli hän halusi, että se fokus olisi siellä sanomassa ja niissä teoksissa. Ja sitten jossakin vaiheessa hän päätti merkitä symboleilla X ja plusmerkki, niin semmoiset teokset ja muistikirjat, jotka hän toivoi, että, tai halusi, että ne avataan vasta 20 vuotta hänen kuoleman jälkeen.
ja myöskään näitä niin sanottuja esoteerisia taideteoksia ei ollut hänen elinaikana esillä ihan harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta. Mm. Niitä ei ollut julkisesti näyttelyissä, vaikka hänen töitä oli näyttelyissä. Mm. Että hän toi sinne toisen tyyppisiä tämmöisiä esittäviä teoksia, mikä on erittäin mielenkiintoista, että sitä voi jälkikäteen spekuloida, että mitä olisi tapahtunut, jos esimerkiksi Itämeren taiteen näyttelyssä vuonna 1913 hän olisi Kandinskin teosten rinnalle tuonutkin niitä niin jo silloin olemassa olleita teoksia. Niin, siis tämähän on mielenkiintoista, että Kandinski oli tietenkin hänen aikalaisensa, mutta että jälkipolvi on tottunut nimeämään hänet tällaiseksi numero yksi uranuurtajaksi tavallaan abstraktin taiteen saralla. Ja sitten, mikä mielenkiintoista on, että Kandinskillähän oli selkeä yhteys teosofiaan. Kyllä, joo, jota Sixten Ringbom on Suomessa tutkinut, ja Sixten Ringbomin turkulaisen taidehistorioitsijan niin kuin merkitys tämän Hilma af Klintin uran kannalta on myös ihan keskeinen, että hänen kautta näitä töitä meni esille tämmöiseen näyttelyyn The Spiritual in Art, joka luotasi just teosofian. Ja oliko no se Amerikassa? Se oli, joo, se oli Los Angeles, siis 1986, joo, että se edelsi tätä Suomenlinnan näyttelyä, mutta se oli siis näyttely, jossa oli monien muidenkin töitä, aivan, mutta siellä oli ensimmäistä kertaa myös Hilman töitä esillä. Ja sieltä sitten suomalainen Maaretta Jaukkuri katalogista löysi nämä työt ja keksi tämän ensimmäisen soolonäyttelyn tuoda Helsinkiin. Joo. Ja sitten tuon Los Angelesin näyttelyn katalogi on ollut muutenkin semmoinen, että se on esimerkiksi ollut hirveän tärkeä Silja Rantaselle, Jan Försterille, joka johti Helsingin taidehallia. Että se on sen katalogin kautta niin kuin tämmöinen tietynlainen taiteen henkinen sisältö on tullut kauhean vahvasti niin kuin taidepiireissäkin oikeastaan tietoisuuteen. Mitä siinä katalogissa oli? No se on sen näyttelyn katalogi ja siinä on hyvin seikkaperäiset tekstit muun muassa Sixten Ringbomilta, Åke Fantilta, joka on ensimmäinen Hilman teoksia tutkinut henkilö, ruotsalainen taidehistorioitsija. Ja sitten siinä on muun muassa, se on erittäin paksu katalogi, jonka kuvaanti on aivan ihana. Ja se on saatavissa, mäkin tilasin sen vasta nyt aika hiljattain niin netin kautta. Ja siinä on myös tämän näyttelyn kuraattori Morris Tuchmanin perusteellinen teksti niin kuin siitä, että miten 1800-luvun lopun henkiset virtaukset on vaikuttanut kuvataiteisiin. Mm-hmm. Aihe, joka siihen asti oli aika pitkälti sivuutettu, käsittääkseni myös niin kuin Kandinskin kohdalla. Joo. Siis Hilma af Klint oli myöskin niin kuin yhteydessä teosofiseen ajattelusuuntaukseen, mutta ensisijaisesti kai sitten Rudolf Steinerin perustamaan ajatusjärjestelmään antroposofiaan. Häntä on nimenomaan on tuotu esille tätä antroposofista puolta, mutta mä haluan korostaa tässä omassa kirjassani hänen yhteyksiä nimenomaan teosofiaan. Se oli ensin, Steinerkin oli teosofi ennen kuin sitten lähti perustamaan tätä omaa liikettään, voi kai sanoa liike. Ja Hilma af Klint osallistui hyvin aktiivisesti, oli erittäin kiinnostunut teosofiasta. Ja kun mulla oli tilaisuus käydä tuolla hänen teoksiaan perintöään hoitavan säätiön Stiftelsen Hilma af Klints Werk arkistossa, mä halusin nimenomaan katsoa, että miltä se kirjasto näyttää. Ja siellä oli kaksi Ervastin kirjaa, jotka oli ihan niin kuin todella luettuja, että toisesta oli kansilehti irti ja ne oli hyvin niin kuin käytettyjä. Ja siihen aikaan, kun Hilma af Klint aloitteli tätä esoteerista tuotantoaan 1905-6, niin niinä edeltävinä vuosina Ervast oli erittäin aktiivinen Tukholmassa. Ja mä kerronkin tuossa kirjassa hänen pitämistä esitelmistä. Ja mulla on semmoinen teoria, että, tai vahva ajatus, että Hilma af Klint istui kyllä niillä Ervastin luennoilla. He liikkuu paljon samassa ystäväpiirissä ja tunsi samoja henkilöitä ja se olisi ihmeellistä, jos he eivät olisi niin kuin joskus olleet tekemisissä. Mä yritin kauheasti löytää jotakin
todisteita tästä, koska tuo on tosiaan faktakirja, se on tietokirja. Mutta kuten sanottua, niin Hilma itse tuhosi omaa tätä henkilökohtaista kirjeenvaihtoaan ja sitten Ervastin, osa Ervastin kirjallisesta perinnöstä on tuhoutunut palossa. Siellä tulipalossa niin, käsittääkseni. Joo. Et semmoista en löytänyt, mutta uskon kyllä, että Hilma ja sitten tämä iso naispiiri, joka hänen ympärillään oli, niin he kyllä varmaan istu myös Ervastia kuuntelemassa siellä niin. Tukholmassa. Mielenkiintoista. Ja Hilma Klintillä oli myöskin joku muu yhteys Suomeen ilmeisesti, jos muistan oikein. Siellä on paljonkin yhteistä, että ensiksikin hänen äitinsä sukujuuret on Suomesta. Mulla ei sitten ollut aikapulan vuoksi mahdollisuutta ryhtyä tekemään Klintin suvun tutkimusta tämän äidinpuoleisen Sontag-suvun osalta. Sitä ei ole ymmärtääkseni tehty, mutta hänen äidin sukujuuret on Suomesta. Ja sitten tämmöinen henkilö kuin Olof Sundström on erittäin kiinnostava. Åke Fant mainitsi Sundströmin ohimennen, mutta hänestä ei ole tiedetty paljon mitään ja hän kuitenkin teki valtavan työn ja luetteloi koko tämän Hilma af Klintin mielettömän tuotannon erittäin seikkaperäisesti. Ja tämä Sundström oli syntynyt Helsingissä. Hän oli valokuvaaja, antroposofi ja hän sitten toisen katalogin mukanaan, kun muutti Suomeen 50-luvulla. Ja se ajautui sitten vastaperustettuun Donner-instituuttiin Turussa, josta sitten Sixten Ringbom löysi sen, jota kautta sitten nämä teokset meni sinne Los Angelesiin. Tässä on niin kuin valtavan monta sattumaa. Joo. Tai miten sen haluaa nähdä. Mutta että ja Sundström myöskin siis käsittääkseni siis teki todellakin valtavan urakan näiden töiden arkistoinnin ja oliko siinä kuvamateriaalin suhteen? Hän katalogisoi ne, ja koska hän oli valokuvaaja, niin ja säilyneen kirjeenvaihdon perusteella tiedetään, että hän kuvasi siellä Hilma af Klintin Munsjön ateljeessa joitain teoksia. Mutta sitten niin kun nämä teokset kuvattiin sitä katalogia varten myöhemmin kattavasti, ja sen suoritti joku Uppsalasta tullut kuvaaja, ja sitä nimeä ei ole koskaan niin kun missään esiintynyt, enkä sitten saanut selville, että kuka se oli. Mutta se teosten kuvaaminen tapahtui antroposofisen seurantiloissa Tukholmassa sitten, oliko se nyt 60-luvun loppu vai 70-luvun alku, 60-luvun lopulla vasta. No mitäs jos mennään hiukan näihin kuvien sisältöihin, jos mä voin tällaisena taiteilijana, mutta myöskin niin kuin henkisiin asioihin perehtyneenä niin kuin tulkita ollenkaan näitä töitä, niin varovasti teen sen. Mutta väittäisin, että nämä työt ovat hyvin selkeitä ja varmoja ja sitten loppupeleissä selkeästi symbolisia. Eli niillä on tämmöisiä syvempiä viestejä, jotka mä ymmärrän, että sitten hän myöskin avaa jossakin vaiheessa niitä kirjoitustensa kautta. Joo, kyllä. Tämä töiden tulkinta on, se on oma kenttänsä. Mä en ole sillä tavalla on taidehistoria opiskellut, mutta en pidä itseäni taidehistorioitsijana. Ja tässä näiden töiden tulkitsemisessa täytyisi myös olla osittain uskontotieteilijä varmaankin, koska ne on niin ladattu symboleilla ja sitten niiden syntymekanismi varsinkin niin sanottujen temppelimaalausten osalta on poikkeuksellinen, koska Hilma af Klint koki, että hän sai niin kuin nämä aiheet ja ohjeet ja viestejä henkimaailmasta. Ja se on myös se syntymekanismi osittain kollektiivinen, että
oli tämä DIFEM, viiden naisen ryhmä, joka piti näitä seansseja, ja siellä tehtiin automaattipiirustuksia. Ja seanssit oli siis suomeksi suomennettuna niin jonkinlaisia niin kuin, intensiivisiä ryhmäkokoontumisia. Ryhmäkokoontumisia, tuommoisia spiritualistisia istuntoja. Niissä oli hyvin vahva myöskin semmoinen kristillinen sävy ja näin. Mutta joka tapauksessa sieltä niin kun, niitä oli 10 vuoden ajan. Ja siellä syntyi semmoinen pohja näille teoksille ja sitten Hilma ikään kuin vastaanotti sen tehtävän, jonka hän koki, että hänelle annettiin henkimaailmasta, että hänen täytyy olla tämmöinen niin kuin viestin välittäjä. Ja mikä se viesti tarkkaan ottaen on, niin sitä mäkin yritän tuossa kirjassa sitten selvittää. Mutta joka tapauksessa niissä teoksissa, niin niissä on hirveän moneen suuntaan menevää symboliikkaa. Että, ja kirjainsymboleita, tekstejä, numeroita. Ja hänellä oli niistä tämmöinen oma niin kuin vokabulaari, semmoinen omat aakkoset tavallaan, mutta oma kieli, joka on itse asiassa Chicago University Press, siis yliopistollinen kustantamo, on muutama vuosi sitten julkaissut näitä hänen aakkostamiaan selityksiä paksuna teoksena, mutta siinäkin on se kiusallinen asia, että nämä symbolit matkan varrella muuttuu. Tupla V tarkoittaa alkuvaiheessa jotain ja vähän myöhemmin toista. Tai ehkä se tarkoittaa, että kun olet päässyt vähän pidemmälle, niin sitten tulee niin kuin toinen taso siihen samaan merkitykseen. Kyllä, en tiedä. Niin. Ja Hilma af Klint hän koko elämänsä käytännössä tulkitsi niin kuin näitä saamiaan, mitä hän koki jostakin muualta saamiksi viesteiksi ja tätä sanomaansa. Että, mutta mä tiedän sitten, että mä oon paljon miettinyt, että siinä ollaan niin kuin semmoisen luovuuden lähteillä, että kuinka paljon niin kuin taiteilija ylipäätään pystyy järkiperäisesti miettimään, että mistä se luova voima tulee. Että hänellä oli sillä tämmöinen selitys, mikä oli kauhean looginen siihen aikaan, koska teosofia oli valtavan iso ilmiö esimerkiksi. Ja koko tämä spiritualismi, spiritismi, kaikki tämän tyyppiset ilmiöt, niin ne oli hirveän suosittuja. Ne oli ehkä paljon suositumpia kuin mitä tämmöinen normaali kulttuurihistoria on tähän asti kertonut, koska sitä on pidetty varmaan aika kiusallisena, että ihmiset meni henkien perässä ja toimi niiden johdattamana. Että nyt sitten on tullut viime aikoina aika paljon uutta tutkimusta ja tulee kaiken aikaa. Joo. Mites tuota seikkaperäisemmin, niin tämä hänen kanavointinsa, niin oliko hänellä rajan takaisia henkiä tai persoonia tai josta hän kanavoi? Joo, siellä oli ihan nimettyjä näissä DIFEM-naisryhmän istunnoissa, niin Guidro oli yksi tämmöisiä tärkeimpiä. Amaliel oli sitten semmoinen henki, joka kysyi Hilmalta siellä 10-vuotisjakson loppuvaiheessa, että ottaako hän tämän tehtävän ja niin edelleen. Ja hän vastasi myöntävästi. Hän vastasi myöntävästi, joo. Ja sitten Hilma af Klint on sukulaisille esimerkiksi kertonut, että nämä henget oli Tiibetistä. Ja Blavatskin ajattelu tietysti on siellä teosofian perustajan niin kuin siellä taustalla. En ole mikään Blavatskin asiantuntija, mutta sieltä se kaikki niin kuin osittain juontaa. Mutta siinä on sitten paljon muutakin, että koko se henkinen ajatusmaailma, mihin hän vihkiytyi, niin siinä oli tämä teosofia. Mutta sitten kauhean iso vaikutus oli myös tämmöisellä Edelweiss-ryhmällä, joka toimi Tukholmassa. Siinä Hilma af Klint oli virallisesti jäsenenä vain vuoden. Se edelsi tätä viiden naisen DIFEM-ryhmää. Ja tämä Edelweiss määritteli itsensä kristillis-spiritualistiseksi. Vai oliko se peräti kristillis-spiritistinen? Aika erikoinen yhdistelmä, mutta se oli niinku semmoinen ryhmittymä, joka otti ajatteluunsa vaikutteita tosi monelta suunnalta. Ja heillä oli Tukholmassa oma kappeli, jossa Hilma af Klintkin vieraili. Ja se kappeli on edelleen, rakennus on olemassa, mutta ei siinä tarkoituksessa.
Joo. Joutuuko hän tässä koska hän oli kuitenkin hyvin erikoinen omanlaatuisensa persona, ja koska hänellä oli näitä voimakkaita yhteyksiä tuon puoleiseen, niin joutuiko hän hakaukseen tai riitoihin tai vierastettiinko häntä tai saiko hän sillä lailla niin kuin laajaa kannatusta omana aikanaan? Hän pysytteli aika lailla mun ymmärtääkseni niissä omissa ympyröissään, että hänellä oli tämä Defem-ryhmä, joka sitten hajos ja toisaalta kasvoi, että siinä oli sitten 13kin naista, osa oli taiteilijoita, osa oli ei ole, kaikki eivät olleet taiteilijoita, ja hän ei ehkä hakeutunutkaan niin vahvasti sitten semmoiseen ajan taideyhteisöön tai koittanut hakea sieltä hyväksyntää, koska ehkä mulla on se käsitys, että hän ymmärsi aika varhaisessa vaiheessa, että se hänen taiteensa on jotakin, mitä ei se oma aika ymmärrä. Ja sitten toisaalta siihen liittyi se, että naistaiteilijan asema oli myöskin hyvin heikko, että sen ajan tämmöiset vahvimmat kuvataiteilijat Carl Larssonista lähtien aika lailla suoraan halveksivat naistaiteilijoita, vähättelivät, että se oli hankala kenttä. Mutta sitten hänellä oli tämä oma piirinsä, ja toisaalta hän oli aktiivinen, esimerkiksi hän oli hetken aikaa tämmöisen vastaperustetun Ruotsin naistaiteilijoiden yhdistyksen sihteeri. Ja sitten täytyy muistaa, että sen lisäksi, että hänellä oli tämä esoteerinen tuotanto, niin hän elätti itsensä taiteilijana, että hän maalasi koko ajan muuta. Mm-hmm. Hän teki tilaustöitä, potretteja, maalasi maisemia, oli tärkeän ystävänsä Anna Kasselin, joka oli myös taiteilija ja ihan keskeinen tässä tarinassa, niin Annan kanssa tämmöisen eläinlääketieteellisen yhdistyksen vai instituutin, miten se nyt suomeksi on, niin heillä niin kuin kuvittajana, että teki tämmöisiä eläinlääketieteellisiä piirustuksia. Että hänellä oli niin kuin tavallaan kaksi taiteilijan uraa. Toinen oli tämmöinen julkinen, joka ei ollut mikään semmoinen, että hän olisi ollut valtavan hän menestyi ihan ok ja elätti sillä itsensä, mutta hänestä ei tullut mitään suurta nimeä niin kuin tällä puolella. Ja sitten oli piilossa tämä toinen ura, mitä hän teki siinä sivussa. Ja se on aika mielenkiintoinen kombinaatio. Ja sitten se, että hän tosiaan määräsi, että nämä esoteeriset työt saa esittää vasta 20 vuotta hänen kuolemansa jälkeen. Ja aikaa kului paljon enemmän, kului melkein 40 vuotta. Yli 40 vuotta, 42 vuotta. Joo. Siihen aikaan vaikutti myöskin Rudolf Steiner, niin kuin aikaisemmin tuli kosketeltua tätä puolta. Eli hän oli hyvin kiinnostunut ja häntä veti puoleensa Steinerin ajatukset ja jopa mahdollisesti taidekin, joka oli tämmöinen oma suuntauksensa siinä aikana. Hänhän jossain vaiheessa matkusti sinne Sveitsiin, Donahiin, ja hänen ajatuksensa oli, että hän saisi esittää taidettaan suurelle Rudolf Steinerille. Mitä ymmärrän tästä kirjasta, niin se hyvin mielenkiintoisesti kuvataan tätä, kuinka tämä asia hänen kohdallaan kulki, tai tämä toivomus päästä suuren opettajansakin luokse, että semmoista sävyä siinä tuntui olevan siinä kuvauksessa. Ja sitten vastaanotto olikin mikä, mitä siinä tapahtui. Niin, tämä Steiner-asia on tavallaan ainakin kaksivaiheinen, että yleisesti sanotaan, että Rudolf Steiner vieraili Hilma af Klintin ateljeessa vuonna 1908 Tukholmassa. Ja Hilma on kirjoittanut tästä kirjeitä, taikka niin kuin muistiinpanoja, ja kertonut siitä. Mitään valokuvia tapaamisesta ei ole tai mitään muita havaintoja, mutta se käsitys on jäänyt jälkipolville, että Steiner ei hyväksynyt tätä
mediaalista töiden vastaanottotapaa esimerkiksi. Ja sitten kun Hilma af Klintin äiti kuoli vuonna 1920, niin hän oli vapaampi matkustamaan. Ja silloin alkoi tämmöinen hyvin, hyvin aktiivinen kausi, että hän matkusti koko 20-luvun kumppaninsa Thomasin Anderssonin kanssa sinne Dornahiin, missä oli tämä Götteanum rakennettu, ja toivoi saavansa töitä siellä esille. Mutta siinähän sitten kävi niin, että se ensimmäinen Götteanum tuhoutui tulipalossa ja Steiner kuoli. Ja Hilma af Klint on lahjoittanut sinne joitain teossarjoja ja teoksiaan, mutta se vastaanotto, että jos hän kuvitteli, että siellä olisi Götteanum, olisi tämä temppeli, kun hän puhui näistä temppelimaalauksista ja toivoi semmoista temppeliä niille teoksilleen, niin antroposofit ei oikein sitä ajatusta sitten ostanut. Ja siinä on monia vaiheita, se menee aika mutkikkaaksi, että samaan aikaan hän pyrki saamaan töitään esille Hollannissa. Siellä oli tämmöinen nainen, joka innostui näistä teoksista ja yritti auttaa häntä. Mm. Ja siinä tuli ehkä sitten vähän semmoinen, jos nyt oikein on tulkinut, intressiristiriita, että sit siellä Dornahissa ei tästä ajatuksesta pidetty ja se kaikki vähän lässähti. Mutta tämäkin on, tämä Hollanti-näyttely niin on tullut esille aika äskettäin Julia Vossin, joka on tutkinut Hilma af Klintin elämää, niin hänen tutkimuksissaan. Ja samaten Julia Voss on saanut selville sen, että näitä Hilman töitä oli vuonna 1928 esillä Lontoossa semmoisessa henkisessä konferenssissa. Mutta ihan varmoja ei voida olla, että mitkä teokset, siitäkin on niukasti tietoja. Mutta se Steinerin ajattelu ja antroposofia veti häntä kovasti puoleensa, kuten niin kuin monia muita esimerkiksi suomalaisiakin kulttuurihenkilöitä, Kjersti Bergroth ja Edith Södergran ja monia muita. Siellä oli samaan aikaan, mutta niin, en osaa sitten sanoa, että se ehkä oli jonkinlainen pettymys, että sieltä ei löytynyt sitten semmoista kotia. Sitten hän alkoi miettiä, että missä tämä hänen oma temppelinsä voisi olla, ja siitä sitten on mulla tuossa kirjassa erilaisia vaihtoehtoja. Mutta varmasti jonkinlaisia, niin kuin tässäkin jo mitä kerroit, niin tuli esille se, että kyllä niin kuin vastakaikua sitten niin kuin suunnista, mitä yllättävimmistä suunnista tuli, ja ihmiset kokivat jo sinä aikana, siis oli ihmisiä, jotka kokivat nämä merkittävinä sanomansaattotöinä. Kyllä, joo. Ehdottomasti, ja se oli vaan, että ne ei ollut niin kuin laajasti nähtävänä, että ne oli pienen piirin. Ja sitten kun Olof Sundström palaa vielä siihen, niin kuin hän tutustui, hän oli myös antroposofi siis, hän tutustui näihin töihin ihan Hilma af Klintin elämän loppuvaiheessa ja katalogisoi ne. Ja sitten hän oli siitä sanomasta erittäin kiinnostunut, ja hän on nähtävästi järjestänyt 40-luvun lopulla tämmöisen 150 teoksen pienen näyttelyn siellä, missä hän piti semmoista antroposofista hoitokotia Hakstassa, Helgestahemmetissä. Niin. Mutta siitä löysin vaan Olof Sundströmin kirjemaininnan, mutta en esimerkiksi mitään lehti-ilmoituksia. Se on nähtävästi ollut semmoinen kotinäyttely, joka on järjestetty antroposofien piirille. Näin mä oon ymmärtänyt. Se on tavallaan ollut aivan ensimmäinen soolonäyttely, mutta ei ehkä siinä mittakaavassa kuin sitten tämä, tietenkään kuin tämä suomellinen. No, mietitkö takaisin vielä avaamaan noita, joihin vähän viitattiin ja puhuttiin näistä teiden merkityksistä ja niissä olevista symboleista. Mitä niistä on löydettävissä tällaista esoteerista viestiä ja sanomaa niin teiden lisäksi? Se on varmaan vähän niin kuin jokaisen tulkitsijan omassa vallassa, että mitä sieltä löytää. Että nehän on hyvin vahvoja teoksia.
että esimerkiksi oli kiinnostava kuulla, että kun Helsingissä oli 2014 taidehallissa näitä töitä esillä, niin siellä oli näyttelyvahdeilla erikoisia kokemuksia, tuossa kirjassa kerrotaan, ja osa ihmisistä itki niiden teosten edessä ja tällaista, että ne tuntuu, että niihin on ladattu sellaista voimaa, joka koskettaa. Se voi olla väreissä, mutta en osaa sitä sanoa. Tietysti siinä on taustalla on sen ajan kuvamaailma, ja jälleen tullaan tähän teosofiaan, että esimerkiksi tämmöinen Leadbeaterin ja Besantin kirja Thought Forms. Hilma af Klint on sen tuntenut ja saanut varmaan sieltä ideoita. Ja sitten siellä on semmoista kristillistä. Steinerilla on vähän samanlaista. Kyllä. Ja kristillinen symboliikka on siellä. Siellä on tiettyjä sarjoja, joissa on niin kuin vahvasti ihan risti. Ja myöskin sitten tämmöinen seksuaalisuuteen liittyvä tematiikka on esillä. Ja sitten tämmöinen, että ehkä siinä on niin kuin suuri ajatus on semmoinen, että kaikki on yhtä, joka on niin kuin hyvin pinnalla tälläkin hetkellä, kun ajattelee luonnon tilannetta. Ja siellä on vahva tämmöinen luonnon voima on esillä, että hänellä on näitä sarjoja, missä hän tutkii kasvien, tavallaan kasvien esoteerista olemusta. Ja se menee sitten todella pitkälle siellä loppuvaiheen näissä antroposofisissa teoksissa, joita yleisesti ehkä ei ole pidetty niin paljon arvossa kuin sitä temppelimaalausten sarjaa, mutta se on kiinnostavaa myöskin. Joo. En osaa tyhjentävästi todellakaan tuohon sanoa, että siellä on, kun niitä töitä on 1300, niin siellä on todella monenlaista ja kaikki ei myöskään ole ehkä sillä tavalla niin kuin yhtä laadukasta tai että se on epätasaista se tuotanto. Tietysti, kun niin määrä on osa niin iso. Osa näyttää vähän siltä, että se olisi niin kuin sketsinomainen. Tai sehän voi olla myöskin, että se on niin kuin joku vaihe, jossa esimerkiksi joku viestin saamisen jälkeen, niin sen ilmaiseminen, nopea ilmaiseminen on esimerkiksi ollut tarpeen. Kyllä, ja sitten se aika uskomaton suoritus on tämä 10 suurinta Ditius Törsta-sarja, josta yksi on tuon mun kirjan kansikuvana, joka kuvaa ihmisen kehitysvaiheita, ja se maalattiin todella vauhdikkaasti. Ja ne on jättimäisiä teoksia, että ne on korkeudeltaan yli 3-metrisiä, ja hän on maalannut niitä lattiatasossa, koska niin suuret kankaat olisi ollut vaikea sitten muuten tehdä. Ei ole jäänyt ainakaan varpaan jälkiä sinne, että on sitten hyvin taitavasti tehnyt sen, toteuttanut sen. Jotain lyijykynä luonnoksia siellä kyllä alla on, vaikka on sanottu, että hän on tehnyt ne suoraan, mutta kyllä siellä on luonnoksia alla. Joo. No vielä tuohon symbolikieleen, tai siellähän on, hänen töissään on usein ollut siis niin kuin kirjoitusta myöskin. Joo. Niin, että joitakin sanoja, niin mitä sanoja sieltä löytyy? Kärlek, rakkaus, joka on hänellä tämmöinen todella keskeinen asia. Sitten siellä on askeet, vestal, askeetti ja vestal, Rooman neitsyisiin liittyvä tämmöinen vestaali. En oikein ole saanut avattua sitä symboliikkaa, että mitä kaikkea siihen liittyy, mutta tämä askeesi liittyy hänen omaan elämäänsä jonkun verran, koska hän oli aika vaatimaton elämäntavoiltaan, oli kasvissyöjä, meditoi ja eli hyvin semmoista vaatimatonta elämää kaikesta päätellen. Ja sitten siellä on tätä kirjainsymboliikkaa, henki, materia,
niillä on omat symbolinsa ja tuota, joo, paljon monenlaista. Kotiloita, simpukoita. Joo, tämä kotilo on mielenkiintoinen. Mutta onko hän avannut mitään näitä, missään kirjoituksissaan näitä, mikä on esimerkiksi kotilon merkitys? Kyllä joo, mä en nyt ihan suoraan pysty siteeraamaan. Ja asia on myös niin, että mulla oli käytössä osa näistä muistikirjoista, ei suinkaan kaikkia. Ne on kaikki on nykyään kyllä jo digitoitu, mutta se määrä on niin musertava, että siihen tarvittaisiin vuosien tutkimusprojekti, jos ne lukisi kokonaan läpi. Mutta tässä kotilo-simpukka-asiassa, niin nehän on kaksineuvoisia eläimiä, että siinä on myös tämmöinen tietty sukupuolisymboliikka ja semmoinen ykseyden ajatus. Ja mikä mielenkiintoista on se muoto, se spiraali. Spiraali. Kyllä. Et eikö tämä spiraali toistu hänellä niin kuin monessa työssä muutenkin? Kyllä. Ja sitten kun hän haaveili tästä temppelistä, omasta omille teoksilleen tehtävästä tilasta, niin sen tuli olla spiraalin muotoinen, jossa ne teokset sijoitettaisiin niin, että sitten ylimpänä on nämä alttarikuvat. Ja aika mielenkiintoista on, että Guggenheimin museossa hän on tullut kyllä lähimmäs sitä spiraalia. Se oli aika pysäyttävä. Ja sitten vielä kun, no tässä on niin monta osaa, että sitten Guggenheimin alkuvaiheessa oli tämmöinen Hilla Riebey, taiteilija oli hyvin tärkeä, niin siihenkin liittyy tämmöisiä yhteensattumia, että heillä oli hyvin samanlainen ajatusmaailma, vaikka eivät tienneet toisistaan mitään, että siinä on niinku semmoista historian leikkiä. Ja sitten on niinku tähän spiraaliin liittyen vielä yksi ajatus oli, että se temppeli oli se Veenin saarella, Tanskan ja Ruotsin välissä, tämmöinen pieni saari, jossa Tycho Brahe aikanaan vaikutti. Ja kuvaavaa on, että tämä Hilman ajattelumaailma ja hänen tarinansa on niin kiehtova, että se saa ihmiset tekemään uskomattomia tempauksia. Esimerkiksi tämmöisen arkkitehtiopiskelijan Ruotsissa niin sai suunnittelemaan lopputyönään tämmöisen temppelin, että minkälainen se temppeli siellä Veenillä olisi. Ja se on erittäin hieno suunnitelma, tuskin koskaan toteutetaan, mutta että hän paneutuu tarkasti näihin Hilman kirjoituksiin temppeliin liittyen ja suunnitteli, etsi sen paikan, mikä siellä voisi olla ja näin. Aika sympaattista. Varsin mielenkiintoista. Mä toivon todella, että tuota, kuulijat, katselijat voisivat tämän innoittamana päästä tuota Hilma af Klintin maailmaan ja muutenkin taiteen ja jos ei aina esoteerisen, niin taiteen kuitenkin ulottuvuuksiin, jotka ovat aika henkiset luonteeltaan loppujen lopuksi. Että tavoittelevat jotakin sellaista meissä, joka ehkä lapsen kaltaisesti on useasti niin kuin käsin kosketeltavaa ja nähtävää, että kuinka lapset luontaisesti niin kuin, saavat kosketuksen sellaiseen näkymättömään maailmaan tavallaan. Heille se on enemmän luontaista. Niin tämä taide vastaavasti niin minun mielestäni niin hyvinkin tarjoaa meille tämän mahdollisuuden ja tämän kanavan. Et ehkä en lähde arvailemaan Hilma af Klintin sanomaa tai pyrkimystä, mutta uskoisin, että jotenkin se tähän ihmisen kehitykseen ja laajenevaan tavallaan tai kasvavaan kykyyn ja luovuuden niin kuin kehitykseen niin kuin varmasti siihen koskettaa. Kyllä, tämmöinen henkisen kasvun ajatushan siellä nimenomaan on taustalla, että siitä siinä on kysymys. Ja sitä hän itse koko elämänsä myöskin haki. Hän oli eräänlainen totuuden etsijä ja haki tämmöistä omaa kasvuaan. Eikä se tie varmaan ollut kovin
helppo. Kiitos tästä haastattelusta. Mielestäni tässä oli käsin kosketeltavissa jopa tämä Hilma af Klintin henki, ainakin tämän tarinan perusteella tai vaikutuksesta. Kiitos kovasti kutsusta. Kiitos.